Joo, se Tupsu on täällä taas. Viime kerralla tosiaan Let's Playssä minulla hävis se loppuosa koneelta. Ja sitten... Mitä? Kattokaa. Miten me on 52-levunen vaikka me on tässä vaiheessa? Ai niin se oli se bugi, että kun hyppi niin saa sitä XPtä. Joo. Niin tosiaan. Minun pieni pajamajani tässä nyt taas on. Ja nyt on aika mennä muan alle. Tuota me tarttee. Joo, tosiaan. Nyt on vuorossa maanalainen reissu. Että voisin löytää jotain timanttia. Jotain timanttia. Siis timantteja löytää. Päästä maan alle, maan alta. Päästä Netheriin, löytää juttuja, tehdä potioneja ja hilloa täällä. Tuhota tää pajamaja. Ja tehdä uusi talo. Okei, näin. Minulla on... Otetaan puolet hiilistä. Paskaa mukaan. Miksi mulla ei oo kuvasta kuin täällä? On meillä hiiltä kumminkin jonkin verran. Eli nämä voin... Tää ei mie tarvitse ottaa noita. Puuta lisää. Craftin. Tuo. Uskollinen miekkani. Ja... Mistäpä hän kohin tästä seinästä menisi? Tulos. En minä tätä jaksa tätä kotia tähän loppuun. Vielä. Elikkä. Tämä lähtee tästä. Tämä lähtee tästä. Tämä menee tuohon. Ja tämä menee tähden. Ja tästä lähtee minun reissuni alas. No rupeas häirittämään ajatus sitä, että joku tulee tänne. Noin. Ei tuu ainakaan terkistelijät. Jää. Elikkä luvassa taas hyvää vitsiä Tupsun kanssa. Hyviä vitsejä Tupsun kanssa, mitä hittoa. Sanoiks me mukaan niin? No. Raulat voisi jättää tänne. Ja jos joku ei tiennyt, niin painaa tuon shiftiin pohjaa ja painaa kuvakättä, niin siellä saat nuo kaikki kerralla sinne. Yllätys, taas hiiltä. Mitä tämä Minecrafti olisi ilman hiiliä, jota on pakko aina hakata? Tai ei niitä mitään pakko, mutta niitä jää häirittämään, jos niitä hakkaa. Vettä. Ai niin se on se yksi. Tuossa on joki vieressä. Joo, minä muokkasin tämän yksinkertaisesti tämän texture packin. Että tää on nyt 1.0. Jee. Mutta sitten sain tietää, että minun texture packini on liian lähellä toisen tekemää texture packia, niin tää ei ole luvallinen tämä texture pack. Että pitää minun aloittaa sitten osittain ruveta muokkaamaan. Minulla on suuri osa kyllä itse tehty, mutta esim. Tää kivi ei oo. No aseet ei oo tai tämmöstä. Laitetaan valoa sinne. Ja matka jatkuu. Vai pitäisikö minua tehdä semmonen kamikatse-hyökkäys? Perkele. Minä tein sen kamikatse-hyökkäyksen alas. Elikkä, mitä yksinkertaisesti tarkoittaa. Minä teen. Ai niin joo, puketti. Näin. Tuo pukettikaan on minun tekemä. Oikeastaan mikään näistä aseista ei ole minun tekemä. Käydään äkkiä vettä. Hep. Hälysi jo nyt. No ei tässä ainakaan mörköjä olisi ehtinyt tulla. Joo, nyt ei pitäisi olla Endermanista enää haittaa minulle. Siis bugimielessä nimittäin. Se on nyt ihan alkuperäisellä tavalla tehty. Tai alkuperäinen, mikä tämä pelin alkuperäinen on. Eli se vähän tönkön näköinen. Tai no ei nyt se mikään tönkkö on, se on ihan siisti näköinen.
Ite oot siis näköinen. En oo. Huonoa juttua taas vaihteeksi. Tule niitä kutsittekin. Okke. Tämä peitetään. En halua nähdä tätä enää. Näin. Tästä mennään vähän suoraan eteenpäin. Löydettiin. Dirttiä. Joo. Meikäläinen tekee sen kamikatse hyökkäyksen alaspäin suoraan kaiman. Eli. Hyvä varustelu. Meni siihen, että Mekusi YKKone 4 pääs. Minkä takia nää tulee mun tänne toiselle puolelle? Ei äly, ai niin joo. Skinin muokkasin nyt, tää on melkein valmis tämmönen skini. Muuten kädet ja puku on vähän se tönkkö, mut muuten. Hiuksetkin on vähän tönkkejä, mutta muuten tämä on valmis tämä minun skinini. Ja meikäläinen lähtee kohti laavaa. Kuolemaan. Veikkaan, että minun turilla löydän laavaa. Tai tipun tähän johonkin dungeon. Niin joo. Tämähän voisi tehdä myös näin. Vittu se vesikanisteri unohti tonne ylös. Op. Kaivetaan alaspäin. Digi hole and digging hole. Ai, ootteko tekin kuullut se? Mistä näitä me juttuja oikein sikiä? Me saan olla häntä tietenkin. No niinpä tietysti. Rautaa. Tiputaan kohta laavaan. Menetään 52 XP. Leveliä. No, vois tästä kaivaa sitten. Ja nyt mukava. Ylöspäin meno. Ilman sitä vettä. Mitäs myös sillä muuten vedellä tehnyt? No näitä. Hehe. Olin ovella. Olin oleva. Ehe. Ehehe. Ehehehe. Ehehe. Ehe. Niin kuin näette, juttuni eivät ole parantuneet sitten viime näkemän. Mutta joo. Nyt lähtee. Täköisesti hyppii tosta. Jotkut tuohon sanoo, että tää on ihan paska, mutta tämmönen talo, mutta tää on minun mielestä aina hieno. Niin pitkään kuin tää on. Okke. Mit mun pitää otte? Tuo. Nämä. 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 Tämä. Nämä. Tämä. Joo. Siinäpä ne taisi olla. Pip. Ja tämä pois. Duupaduu. Tämä pois. Joo. Nyt lähtee tup. Kun on hakannut ensin nämä. Ruppee tympimään tuo. Juokset niin hakkaat päätäsi seinään. Se oli aika paska juttu, mutta jopa minulta oli paska juttu. Mutta joo. Nyt lähtee tup.
PTV! Mitenköhän minä tämän veden valutan? Nimittäin kun minä laitan tämän, niin se mahtaa olla niin, että se mahtaa olla jotain tönkkö, mutta minä taidan nopeuttaa tämän kohan sitten. Joo, ehkä ei näin. Joo. Fuck. Ei. Näin. Kaivon. Ehkä me taidat tähän näin. Ös, saatana. Eiköhän me pitäis ehkä mieluummin tehdä tikapuita ensin tähän. Sehän se minun juttu olikin. Perhana. On niin vaikeeta tämä minun elo taas. Elo on vaikeata. Tää. Joo, tuosta tuli mieleen. Lollivideota on tulossa. Ja jos joku Riotin Riotissa toissa oleva tyyppi kun katsoo tätä, niin sanon, että haistakaa paska ja antakaa vanha jungle takas. Nimittäin tuo uusi jungle, mikä Lollissa on, niin se on niin perseestä, että skeletoni. Huti. Ai mikä on nää kilju. Missä minun miekka? Ei, et kuole ennen kuin minä tapaan sinun. Fuck you. Yes, mitä pois? Ei. Hei, sain. Joo. Tapaan vaihteeksi muutaman lehmän. Muna. Kananmuna. Enempää. Oho. Ja sanoinaan nykyään laki, mitä se on sanottu jo. Taas. Mutta joo, tää näyttää aika karulta, mutta niinhän minä olen. Ympäristön pitää olla sellainen, kuin itse henkilökin on. Ja älä nyt sano vaan, että me on niinku retardi vai mitähän. No ihan sama. Noniin. Sano nyt mitä me olin tekemässä. Tikapuita. Hyvä minä, hyvä me, hyvä meidän joukkue. Dun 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 dun. Minkä takia toi jäi soimaan päähän? Mä ees kattonut sitä vähän aikaa sitä. Mitään niistä elokuvista. Pop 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 pop. Noniin. Nyt. Näin ikää. Näin vanhaa ikää. Ai. Onko tää päätämme seinään? Nyt se jää Suomen päähän. Se ei mikään laulu tai mikään, mutta se jää Suomella minulle päähän. Ja sitten joku voi sanoa, että mitä tyhmää nyt teette sieltä, että kaikkiin näihin kohtiin laitat tätä tuon mitä mä oon? Tikapuut. Ja sanon vaan, että onhan se vähän tyhmä, mutta minkäs teet? Mukavamman näköinen. Mitä? Noniin. Ei ottanut siihen äsken yhteyttä. Ei yhtynyt siihen äsken. Oi. Joo. Joo, tähän tehdään semmonen klassinen vesihyppy. Joka on kaikkien mielestä paras tapa mennä suoraan alaspäin tänne kaivoksiin. Eli vettä pohjalle ja menoksi vaan. Miten syvällä minä on? Pakko katsoa. Joo. Minä on ilmiselvästi vähän... Mitä minä panen? Hetkinen. Joo, ei mitään.
Niin, minä on ilmiselvästi vähän sen... screenshot. Minä tein screenshot. Come on. Sanon... Nyt. Happaa. Joku mahtoi sanoa äsken, että olisikohan pitänyt laittaa joka toiseen, että pääsit sinne alas asti, niin minä sanon ei. Mutta nyt olen sitä mieltä, että ei. Sillä... Kuka tyhmä nyt menisi tekemään silleen? Ei millään pahalla. Mutta näin on. Että minä olen tyhmä. Niin kuin näette, juttuni eivät ole vieläkään mitään hienoja. Joten älkää pilkatko minua. Hakatkaa päätäni seinään. Joo. Mitä nyt? Niin. Pari päivää sitten, kun pelasin, niin kun tää 1,0 tuli, niin ihmettelin kun mitään muuta ei, siis mitään ei tullut lisää, vaan tää 1,0. Ja oli vähän, että ja sitten samalla tuli ajatus, että missä se 1,9. Se tuli 6 preleaaseen, mutta ei viimeistä versiota ollenkaan. Se oli vähän, että meditoin tässä nyt koppaatasi seinään. Mennään alas nyt vaan. Tyt. Ja pop. Tänne. Tämä on nyt. Nyt. Noin. Hei. Jos haluat, että se, että niinku haluaa näitä kaikki hakata erikseen, laita torchi, hakka pois, ja ne bugi, tai ne hakkautuu sitä itse itse. Joo. Oli melko huonon paikan. Noin. Joo, näin. Mitä nyt? Hakataan lisää. Joo. Me todennäköisesti... leikkaan tämän kohan pois. Niin kuin ymmärrätte, niin kuka tämmöstä jaksaa katsoa. En ainakaan minä. He. Näin. It's beautiful. Näin. Ei kun näin. Ja... Ootahan nyt, kun hyppäät. Joo, kun se hyppäät niin jos oot tuohon, niin se kuolet. Joo, tuo pois. Ei, näin. Ei, vaan näin. Ja näin. Ei, kun kyllä se pääsi sitä ylös muuten. Ja testi numero 1. Käydään samalla hakemassa puuta. Niin. Että jos me kuolen omasta syystäni. Joo. Ja sitten joku kysyy, minkä takia se saa tätä. No sen takia, että se voit mennä tästä ei tiputtautuu. Ja ei on niin ärsyttävää, että meet tässä ja vahingossa vippe. Kun tästä voit tällaisen jäähäkki roikkumaan ja valumaan. Niin että kumman tyyli on parempi. Muuten. Niin. Nyt minulla on semmonen projekti menossa, että minä saan kohta puoliin 15. päivä joulukuuta todennäköisesti Minecraftin oikean version ja tai ostettua sen, kun saan kaverin kautta ostettua, kun sillä on kortti, jolla se voi maksaa nettiostoksia,
niin että saan Minecraftin oikean version. Ja teidän ei tarvitse enää hävetä minua. Ja uljaat 7 tilaajaani, jota teitä on tällä hetkellä kasassa, niin teistä puolet ovat minun kavereitani. Niin että hyvin menee. Minä on ollut täällä niinku pari kuukautta, mulla on kaikissa videoissa 800 kattoja. Ja yksi niistä videoista, niin siinä on 200 kattoja, ja se oli ollut puoli vuotta täällä, se oli se TF2 Backstab. Se Sax-kilpailun osallistuin, kun kaveri pakotti minut suoraan sanotusti. Joten tein siinä nopean videon. Tuli kyllä parempi kuin sen mun kaverin video, jonka lavastin hänen kanssaan. Nimi on enpä kerro. Ja niin. Ai joo, tää. Mikä suuntavaisto. Joo, sitten sitten tämä minun kaksimielinen ajattelutapani, eli se yksi iäni nimeltään minun hallusinaationi kertoo teille tarkemmin kaikesta, mitä minä tein väärin, koska en itse ymmärrä. Ani joo. Hetkinen. Vielä en muistanut laittaa sitä kuplivaa tähän, että näkisin paremmin. Että. Joo, poppo. Mitäs mun piti tehdä? Arkku. Aakku. Aakku. Topsu hiljaa. Yksi arkku tilattu. Näin. Ja test. Number 1. Ui. Näin. Näin. Ja. Hetkinen, tuolla on jotain porukkaa. Nyt mentiin alas, nyt ruvetaan kaivamaan ylöspäin. Loogista. Hyvin menee. Mutta joo. Sanokaa, jos näette jotain epäilyttävää, niin sanokaa minulle. Ja sitten jotkut voivat sitten niitä, mitä me voisin rakentaa, niin niitä ehdotuksia laittaa. Minulla on tullut yksi rakennusehdotus. Kelvollinen. Kaveri on kyllä laittanut pari, mutta oi saatana. Ne ei kovin mukavia. Esimerkiksi hän tilasi vessanpönttöä. Kuinka moni haluaa nähdä, että mietin vessanpönttö? Liian moni. Juuri sen takia en tee sitä. Ja tänä voi meitä tehdä, jos niitä tulee paljon, mutta ei se ole muuta kuin laitat vettä valumaan. Teet pöntömuotoisen hökelmän ja laitan vettä valumaan. Eli se on vessanpönttö, minkä minä tiedän. Mutta nyt, se mikä on nyt tullut, on TNT-tykki, joka ampuu 200 blokin päähän TNTtä. Niin semmonen olisi minulla suunnitteilla. Siitä pyydettiin, joten teen. Sitten voisin tehdä myös semmosen automaattisen killerin. Meidän se mennä sitä jutusta ohi. No jaa. Ei sitten näin. Mie katon tänne päin, sitten tuli se pysähdys, sitten mie katon tonne päin. Vaikka he ei liikuttanut hiiretä minnekään. No jaa. Näin. Mä oon vähän semmonen myyrämies, että mie niinku Minecraftissa suurimman osa ajasta veitän vaan maa alla. For real. Mutta pyrin olemaan maan pinnalla mahdollisimman paljon. Ettei teille tulisi tyylissään katsottava kultaa. Siis minä vaan täällä rävellä. Mutta tästä kullasta ei ole oikeastaan kovin paljon hyötyä. Me voin tehdä kyllä raiteita tämmöstä, mutta ei se nyt niin sen arvokasta. Niin arvokasta. Okei, tässä on joku kaivos vieressä.
Heiliä en jaksa hakata for real. Ui, saatana säikähi. Ei saa säikytellä. Ei oo tottunut vielä tuohon. Rikkot. Wow. Meikä lähti ylöspäin, niin se on ala. Come on, eikö se on täällä? Minä jo luulin, että se on alhaapäin. Ja nytten meikäläinen voisi vähän aikaa pätkässä tämän, että ei tule bugia tai sitten ääni tulee liian myöhään. Jotenka nyt